Moikka moi! Tervetuloa Siinan muskariin. Muskarissa lauletaan, leikitään ja kuunnellaan. Mitähän tänään tehdään? No, mun muskarikaverit saa hyvin kohta nähdä ja myöskin sinä. Tule siis mukaan lauluun ja leikkiin aina kun tuntuu tutulta. Ja kohta opit sitten uusiakin juttuja, jos ei ole tuttuja. No mutta muskarissa me tarvitaan meidän soittokäsiä. Lämmitetään vähän niitä näin. Kuuluuko suhinaa? Joo. Entäs täältä läpsytystä? Hyvä. Pyöritetään vähän hartioitakin näin. Hei. Ja tänään tarvitaan muskarissa sykekäsiä. Pistetään meidän taputuskädet tänne jalkoihin soittamaan näin. Nyt alkaa muskari. Siinan muskari. Yhdessä lauletaan ja musisoidaan, kun alkaa muskari. Joo, Siinan muskari. Hei, tuu lauluun mukaan heti, kun se tarttuu. Nyt alkaa muskari. Siinan muskari. Yhdessä lauletaan ja musisoidaan, kun alkaa muskari. Siinan muskari. Hyvä. Sä voit jatkaa täällä. Niin mä otan vielä säestyksen tänne mukaan. Hei! Nyt alkaa muskari. Siinan muskari. Yhdessä lauletaan ja musisoidaan, kun alkaa muskari. Siinan muskari. Hyvä homma. Nyt on laulettu alkulaulu, niin voidaan aloittaa meidän yhteinen muskari. Hei. Hei, mitähän täällä tänään on? Hei, mitähän täällä tänään on? No kurkistetaanko pussiin yhdessä? Kurkistetaanko? Oho. Arvaatko, kuka täällä on? Hei, kukahan se täällä tänään on? Kukahan se täällä tänään on? No. Siilihän se täällä tänään on. Siilihän se täällä on. Kukku, tervehdys. Täällä oli piilossa siili. Tämän siilin nimi on Santeri. Ja Santerilla on sulle nyt tehtävä. Osaatko suhista niin kuin Santeri? Löytyykö sulta suhina suu? Katotaas. Lauletaan Santerille lauluja ja sitten vähän suhistaa. Voidaan ensin sen lorutella tänne. Näin pistetään meidän soittokädet soittamaan. Siili. Siili, siili, Santeri. Siili, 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 Santeri. Ja sitten suhistaa. Hyvä. Ja tuu lauluun mukaan heti, kun se tarttuu. Siili, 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 Santeri. Siili, siili. Siili Santeri. Hyvä. Hei, tehdään uudestaan. No siili, siili, siili Santeri. Siili, siili, siili Santeri. Siili Santeri haluaa viedä meidät nyt pienelle retkelle. Minneköhän Santeri meidät vie? No se nähdään kohta. Hei, noustaas ylös ja lähdetään Santerin kanssa vähän maantielle matkaamaan. Niin, tämä poika marssii maantietä pitkin. Mennään ton Siili Santerin matkaan mukaan. Mä otan tänne kanteleenkin vielä, niin saadaan vähän matkamusiikkia. Nyt saat lähteä kulkemaan siellä
omassa tilassa ihan vapaasti. Mm-hmm. Mennään eteenpäin ja taaksepäin. No tämä, mennään siilin kanssa. Tämä siili marssii maantietä pitkin, kinkkaa, konkkaa, kivitietä pitkin. Tämä siili marssii maantietä pitkin, maantietä pitkin. Maantie keinuu, keinuu näin ja keinuu noin. Keinuu näin ja keinuu noin. Keinuu näin ja keinuu noin. Ja minä annan suukon aina kun voin. Annetaan lentosuukko kaikille. Hei, siellä on poikiakin maantiellä. Pojatkin marssii, kaikki marssii. No tämä poika marssii maantietä pitkin. Kinkkaa, konkkaa, kivitietä pitkin. Tämä poika marssii maantietä pitkin. Maantietä pitkin. Keinutaan. Keinu näin ja keinu noin. Keinu näin ja keinu noin. Keinu näin ja keinu noin. Ja minä annan suukon aina kun voi lentosuukko. Siellä on tyttöjäkin matkalla mukana. Mitähän tytöt tekee? No tämä tyttö marssii maantietä pitkin. Kinkkaa, konkkaa, kivitietä pitkin. Tämä tyttö marssii maantietä pitkin, maantietä pitkin. Maantie pyörii, pyöri näin ja pyöri noin. Pyöri näin ja pyöri noin. Pyöri näin ja pyöri noin. Ja minä annan suukon aina kun voin. Hei, lähdetään kaikki marssimaan. Lapsi marssii. No tämä lapsi marssii maantietä pitkin. Kinkkaa, konkkaa, kivitietä pitkin. Tämä lapsi marssii maantietä pitkin. Maantietä pitkin. Pyöritää. Pyöri näin ja pyöri noin. Pyöri näin ja pyöri noin. Pyöri näin ja pyöri noin. Ja minä annan suukon aina kun voin. Hei, loistavaa. Siellä me matkataan Santerin kanssa. Istahde taas alas. Katsotaas mitä se Santeri meille nyt tänään oikein meinaa näyttää. No hei. Santeri kertoo kavereistansa. Sillä syksyllä siili emolla. Äidillä on tosi paljon hommaa, niin. Syksyllä kun sataa, niin pitäisi rakentaa sitä omaa talvipesää. Ja miten saada ne pikkuset siilin poikaset sieltä sitten sinne pesäkoloon, kun niitten tekisi mieli leikkiä vähän siellä sateessa. Hei, pistetään meidän sadekädet vähän käyntiin. Ja jos sulla sattuu olemaan joku pehmolelu tai kaveri siinä vieressä tai on vaikka aikuinen, niin kiipeäpä nyt oman aikuisen syliin. Tai ota sieltä sitten joku pehmo itsellesi syli. Mutta ei haittaa, vaikkei sulla ole mitään. Näinkin pärjätä. Ihan ilma. Hei. Ai, ai, ai. Kastuutaan. Siili äiti juoksee poikiaan sukkeelaan. Vie se kuusen luokse. Ai, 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 kastuutaan, siiliäiti juoksee poikiaan sukkelaan, vie se kuusen luokse. Hei, nyt tehdään vähän sadepisaroita sinne kaveriin, taikka vaikka itseensäkin. Niin. Ai, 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 kastuutaan, siiliäiti juoksee poikiaan sukkelaan. Kelaan vie se kuusen luokse. Ai, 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 kastuutaan, siili äiti juoksee poikiaan sukkelaan, vie se kuusen luokse. Mutta ei, sateella. On muitakin kaveruksia liikenteessä kuin pelkkä siiliperhe. Niin, siellä mullassa möyriikin kastemato. Ai, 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 kastuutaan, kastemato kaivaa,
Mullassaan toivovaan sataisipa aina. Kastemato asustaa siellä maan alla, maanpinnan, siellä mullassa sisällä. Hei. Ja kaivaa siellä kaikenlaisia onkaloita. Kaivetaas mekin. Sä voit ottaa omat kädet sinne kaivamaan. Taikka sit jos sulla on siinä se oma kaveri, niin ota sitä käsistä kiinni ja kaivetaan. Näin kastemato kaivaa. Kastemato kaivaa. Ai ai ai, kastutaan. Kastemato kaivaa. Mullassaan toivovaan. Sataisipa aina. Ja kyllä siellä sataakin. Niin, tehdään vähän sadepisaroita. Siiliperhe juoksee. Ai ai ai, kastutaan. Siiliäiti juoksee. Poikiaan sukkelaan vie se kuusen luokse. Ai ai ai, kastutaan. Siiliäiti juoksee. Poikiaan sukkelaan vie se kuusen luokse. Sitten kastemato. Kastemato kaivaa. Kastemato kaivaa. Ai ai ai, kastutaan. Kastemato kaivaa. Mullassaan toivovaan. Sataisipa aina. Ai ai ai, kastutaan, kastemato kaivaa, mullassaan toivovaan, sataisipa aina. Oho, kylläpä siellä tulee tänään paljon sadetta. Mut hei, tää onkin pupun vieressä meillä näköjään. Jotain soittimia. Mikähän soitinta on nimeltään? No niin, se on marakassi. Jos sulla sattuu olemaan marakassi lähellä, niin nyt voit käydä hakemassa, mutta ilmaankin pärjätään. Voi ottaa vaikka 2 marakassia, jos löytyy, mutta nämä meidän soittokädetkin käy soittopelinä oikein hyvin. Hei! Soitetaan vähän sadetta vaikka tänne näin. Ai ai ai, kastutaan, siiliäiti juoksee, poikiaan sukkelaan vie se kuusen luokse. Ai ai ai, kastutaan, siiliäiti juoksee, poikiaan sukkelaan vie se kuusen luokse. Ja nyt lähdetään kaivamaan kastemadon kanssa. Kastemato kaivaa. Kastemato kaivaa. No ai ai ai, kastutaan. Kastemato kaivaa. Mullassaan toivovaan. Sataisipa aina. Ja siiliperheellä on tosi kova kiire. Joo, siellä ne juoksee. Ai ai ai, kastutaan, siiliäiti juoksee. Poikiaan sukkelaan vie se kuusen luokse. Ai ai ai, kastutaan, siiliäiti juoksee. Poikiaan sukkelaan vie se kuusen luokse. Kastemadot. Ai ai ai, kastutaan, kastemato kaivaa, mullassaan toivovaan, sataisipa aina. Aika paljon sataa vettä. Hei, nyt lähdetäänkin katselemaan, että mitä siellä maanpinnan päällä tapahtuu muuta kuin lentäviä pisaroita. Joo. Tehdään tähän vähän tilaa. Nimittäin siellä lentelee lehtiä. Niin, siellä menee lehtiä. Ootkos huomannut, syksyllä lentelee monennäköisiä ja värisiä lehtiä. Lehdet lentää, nyt syksy jo on. Lehdet lentää, nyt syksy jo on.
Hei, nyt lähdetään lehtien kanssa lentämään. Jos sulla sattuu olemaan huiveja siinä lähistöllä, niin voit ottaa, mutta ilmankin pärjätään. Otetaan tosta tommonen lentävä lehti. Näin. Kun lennätetään lehtiä, voidaan heilutella käsiä ja niitä huiveja, jos sulla sattuu olemaan. Jos sulla on kavereita siinä mukana, niin sitten voitte pyöriä piirissä niin, että ne lehdet voi olla siellä piirin keskellä tai sitten vaikka piirin ulkopuolella ja siellä sitten pyöritte piirissä ja lehdet lentää kivasti. Mutta voit tehdä yksinkin, ihan siellä lennellä niin kuin sun oma lehti lentää. Hei! Taikaradio, saisiko meidän lehdet lentää lauluun musiikkia? Kiitos! Nyt jos sulla on siinä se huivi, niin voidaan lennätellä sitä. Tai jos ei ole, niin tuu lauluu mukavaa. Lehdet lentää, nyt syksy jo on. Lehdet lentää, nyt syksy jo on. Hei, nyt pistetään lehtihuivi tänne käsien väliin piiloon. Näin, onko piilossa? Lorutellaan se, heitetään lopussa sitten ilmaan täältä piilosta. Joo. Tuuli, tuuli, ennätä. Lehdet ilmaan lennätä. Hei, ja lehdet lähtee taas lentämään ja leikkimään. Lehdet lentää, nyt syksy jo on. Lehdet lentää, nyt syksy jo on. Pistetäänkö taas huivi piiloon? Täällä se on piilossa ja lorutellaan. Tuuli, tuuli, ennätä. Lehdet ilmaan lennätä. Ja vähän lennätellään meidän lehtiä. Lehdet lentää, nyt syksy jo on. Lehdet lentää, nyt syksy jo on. Vieläkö lennätetään? Pistetään tänne piiloon ja heitetään ilmaan. Hienosti ne lehdet siellä syksyisessä tuulessa lentelee. Nyt pistetään lehdet pois ja istahdetaan taas alas. Nimittäin syksyllä lehdet on ihanan värisiä. Niitä on keltaisen eri sävyjä, oransseja, punaisia, vihreään sekoittuneita ja kaikki on vähän eri värisiä. Niin. Syksyllä tapahtuu paljon muitakin asioita, jänniä juttuja tuolla luonnossa. Kannattaa olla tarkkaavainen. Niin. On syksy niin ihmeellinen. Minä kaikkea ymmärrä en. Hei, siitähän kertookin meidän seuraava laulu. Jos on sulle tuttu, voit tulla mukaan lauluun. Muuten voit ottaa mukavan asennon. Ottaa sen kaveriin sieltä vaikka syliin. Ja sitten keinutella siinä. Tai pistää vaikka silmät kiinni ja miettiä, että minkäs näköistä siellä syksyisessä luonnossa onkaan. Hei. Seuraavaksi lauletaan, on syksy niin ihmeellinen. Taikaradio, saisko lauluun musiikkia? Kiitos. Syksy niin ihmeellinen, minä kaikkea ymmärrä en. Miten vihreä maa värin uuden nyt saa, linnut lentävät merien.
tanat käy. Niitä syksyllä missään ei näy. Mihin pois katoaa, missä siilien maa? Mullan alla kone asustaa. Ei, kun siili asustaa jossain pesäkolossa, vaikka lehtikasan alla. Kuka vahteran kauniiksi saa? Värit muuttaa ne nyt punertaa. Kuka pensselillä lehdet käy värjäämään, missä maalarin tuo kotimaa? Kuka pensselillä lehdet käy värjäämään, missä maalarin on kotimaa? On syksy kyllä ihmeellinen ja Santeri taisi nukahtaa. Hei, mä laitankin Santerin tänne lehtikasan alle nukkumaan, niin Santeri pääsee sitten viettämään mukavia talviunia. Sinne Santeri saa mennä noin. Laitetaan paljon lehtiä päälle näin. Hyvää talviunta Santerille. Hei, ja meidänkin on tullut aika lopettaa tämän kerran muskari. Niin. Tänään seikkailtiin Santerin kanssa syksyisissä merkeissä. Ihmeteltiin, miten eri värisiksi lehdet on jo tulleet ja lennäteltiin niitä ja lennettiin mukana ja tavattiin siiliperhettä ja vettäsatoja, kastemadot ja kaikki oli siellä. On aika sulkea meidän muskari, eli loppukalaulun vuoro. Nyt loppu muskari, nyt loppu muskari, siinä muskari. Yhdessä laulettiin ja musisoitiin. Kun oli siinä muskari. Hei, soittokädet valmiiksi. Tännepä näin me soitellaan. Joo, soittele sinä ja tuu mukaan lauluun heti, kun se tarttuu näin. Nyt loppu muskari, nyt loppu muskari. Siinan muskari. Yhdessä laulettiin ja musisoitiin, kun oli siinan muskari. Siinan muskari. Moikka!